Juli Fors-ottelun loppulukema 2-1. Peli oli kokoaikaisesti yleisesti tasasta. Miten itse näet ottelun kulun? No, ekan puolien alku, me oltiin vähän paineen alla, sitten me saatiin sitä tiettyä meidän omaa pallon hallintaa paremmaksi. Samoin oli vähän tokan puolien alussa. Ja sitten me saatiin taas lopussa painetta, mutta meidän pitäisi vaan pystyä paremmin pelaamaan johtoasemassa. Meillä on nyt muutamia pelejä just ollut, että ollaan johdettu ja sitten kuitenkin hävitään lopulta, niin se meidän pitäisi vaan pystyä paremmin pelaamaan johtoasemassa ja niin kuin voittaa niitä pelejä. Te olette saanut täksi kaudeksi vahvistuksen täältä Tikkurilasta Moona Talkan. Miten Moona Talka, mitä hän on tuonut joukkueeseen mukaan? No ainakin fyysisyyttä sinne hyökkäyspäähän ja osaa suojata palloa. No niin. Kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Kiitos. Annika Haanpää. Ei. 90 minuutin jälkeen tulokset taululla 2-1. Tilanne olisi voinut kuitenkin kääntyä ihan kumpaan suuntaan tahansa. No olisi joo. No, tärkeintä on se, että me saatiin se 3 pistettä. Se on nyt päällimmäinen asia. Et nyt on pari peliä, että ei ole hirveästi pistet tullut, niin on tärkeää, että saatiin ne 3 pistettä, ettei lähdetä sitä kärkeä nyt päästä liikaa karkaamaan. Et pelisesti ei ehkä ollut vielä sitä parasta. Et Honka-pelissä oli ihan jo ok, mutta nyt ei ehkä ihan vielä sitä parasta. Ja Ilves-pistet on siinä kappojen kanssa tosi hyvä ja sai tosi paljon painetta meidänkin päätyy. Mutta tärkeintä oli, että me saatiin ne maalit enemmistö maaleista ja saatiin ne 3 pistettä kotiin. Kirppu loukkaantui tuossa toisen puolen ajan loppupuolella, niin miten paljon se on nyt vaikuttanut hetkellisesti mielialaan? No, heti pelin jälkeen ei tiennyt oikein tilanneet, niin siinä vähän tietysti voitto päällimmäisen, mutta nyt tietää tilanteen, niin kyllä veti vähän niin kuin harmituksen puolelle. Et Kirppu on erittäin tärkeä meidän pelaaja siellä kentällä. Seurataan tilannetta, ei tässä hetkessä osaa mitä sanoa, mitä siellä on tai mitä, ja et koska tulee takaisin ja onko edes mitään, mutta et, niin kuin tosi harmittavaa. Kirppu on kyllä meille tosi tärkeä pelaa kentällä sen ulkopuolelle. Toivotaan parasta. Seuraavan kerran pelataan 5.9. ja vastassa on PK35 Helsinki, itse asiassa Pihlajanmäessä heidän kotonaan, niin millä mielellä siihen otteluun? No hyvällä mielellä, että nyt vedetään ensi viikko taas hyvä treeniviikko ja harjoitellaan niitä asioita, missä ollaan hyviä. Et siellä on tärkeää, että nyt avataan ne maalihanat hyvistä paikoista ja että pelin alku on erin tärkeä, että jos saataisiin siihen jo maali, niin saataisiin rauhoittua aikaisemmin jo ja näin, mutta erittäin hyvä mielellä, että kiva mennä sinnekin pitkästä aikaa pelaamaan. No niin, kiitoksia tässä vaiheessa ja palataan myöhemmin asiaan. Jes, kiitos. Mika Lahtinen, ottelu päättyi lopulta pitkien vaiheiden jälkeen 2-1 kotijoukkueelle. Ottelu olisi kuitenkin voinut ihan tasan kääntyä kummalle vaan. Miten teillä omasta mielestäsi peli meni? No joo, hankala alku. Pari minuuttia pelattu. Oli kaverilla heti niin kuin loistava maalintekopaikka. Sillä tavalla vähän rauhoituttiin siinä ja saatiin niin kuin sitä omaa peliä siinä toimii ja vähän enemmän painetta sinne kaverin päätyi ja sitten se niin kuin tasoittui siinä ensimmäisen puolen loppuun kohtaan ja tosiaan saatiin se maali, mikä oli hyvä ja kyllä meillä oli ihan niin kuin eri ajatus tuohon toiselle jaksolle. Siinä pitää vielä joukkueen kanssa keskustella siinä, että se mitä sovittiin, niin sitä ei kyllä missään nimessä toteutettu kentällä, vaan ihan niin kuin päinvastoin niin asioita. Sitten tavallaan kaveri teki sen maalin ja siinä vaiheessa tosiaan oli vähän sellainen sekasortoinen tila ja lipsuttiin niistä asioista, mitä sovittiin. Ja lopussa nyt saatiin taas sitten jälleen kerran niin kuin hyvä paine kaverin päätyyn, mutta ei tälläkään kertaa niin riittänyt. Viime kauden päätteeksi Moona Talka vaihtui Tikkurilan palloseurasta Ilvekseen. Miten näet, että Moona Talka pelasi tänään? Muutama ainakin hyvä maalipaikka Moonalta. Joo, Moona, ja sitten Moona on vähän erilainen. Et, on selkeästi semmoinen meidän niin kuin eniten hän pystyy juoksia tyyppinen hyökkääjä ja on niin kuin nopea ja pystyy niin kuin tarjoamaan sitä, mikä me nyt vähän ehkä puuttuu tästä joukkueesta, varsinkin nyt kun Roosa Tuominen on loukkaantunut, niin Moona tuo niin kuin sille osa-alueelle ja on niin kuin
sen kautta meille tärkeä pelaaja tosiaan, että et vähän erilainen pelaaja mitä meidän muut hyökkäät, niin tosi enemmän ja parempia tulee sieltä niin linjojen väleihin pelaaja vastaan. No niin, kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Yes, kiitos. Pauliina Miettinen, nyt karvattiin jopa isot pisteet tästä ottelusta, kun tasaisen ottelun jälkeen 2-1. Millä mielin kuitenkin ottelun jäljiltä? No, aika sekalaiset tunteet on nyt. Kyllä tuo kirpun jalka nyt tuossa huolestuttaa kaikista eniten, mutta tärkeä voitto oli ja hieno taistelu ja häviöltä voittoasema, niin se tietysti osoittaa jonkunnäköistä vahvuutta myös joukkueelta ja peli parani selkeästi toisella puolella. Siinä mielessä hyvä ja tosi tärkeät pisteet oli, että mutta se nyt ei tässä vaiheessa nyt ole mielessä, vaan tuo kaikki muu. Onko tietoa, mikä kirpulla siinä on vai odotetaanko tietoa myöhemmin? Odotetaan tietoa myöhemmin. Ei tietenkään meistä kukaan lääkäri ole, pitää kuulla, mutta kipu on kova. Kyllä, kyllä. Seuraavaksi pelataan PK35 Helsinkiä vastaan ja päästään vierasille Helsinkiin. Millä mielin tähän otteluun? No ei oikein osaa vielä sanoa, että kova pelihän siitäkin tulee ja valmistaudutaan tietysti niin hyvin kuin pystytään ja aloitetaan jo heti huomenna. Ja kyllä me saadaan taas pikko punoa uusia juoneen ja katsotaan sitten mitä sitten tulee. No niin, kiitoksia. Hyvä, kiitos.